Minä olen Sakari Kaulaute ja tämä on Kyttäruutu. Tervetuloa kanssani tähän luonnonkauniseen puistoon, jonka taustalla näemme vankilan, jossa tapahtui 17. kesäkuuta kello 13.85 kuluvaa vuotta viime kesänä kummia. Kaikkien yli 68 sellin asukit olivat häipyneet, ottaneet ritolat, pistäneet mustikat taskuun, vatut poskeen. Minulla onkin nyt tässä vieressäni vankilan johtaja Jorma Pakoputki. Jorma, onko näin, että te olette myös vastuussa näiden vankien lomista? No, ainakin vielä tänä aamuna olin vastuussa. Onko nyt niin, että tämä vankinumero minun tietoni mukaan 1443277756, kuten me ammattikielellä sanomme, ja jolla on tilillään 265 ihmisen henki, isä, poika ja yksi muilutus urheilumielessä, on myös jäänyt palaamatta lomiltaan? Kyllä. Siinähän sattui semmoinen tapaus, että tämä vanki 16842501150415 niin hänhän oli luottovanki. Ja hän oli aina ollut esimerkillinen, ottanut raamattuluentoja ja auttanut muita siivouksessa. Anteeksi, Jorma, onko nyt niin mahdollista, että myöskin kaikki vankilan muut 68 asukkia pääsivät lomille samana päivänä? Niin, äskeiseen vielä sen verran, että hänhän lupasi tulla takaisin ja hänellä oli minusta hyvin painava syy. No, hän oli kyllä kuristanut 4 vangin vartijaa siinä, mutta ei se minusta ollut niin hirvittävä asia ja sitä paitsi hän pyysi anteeksi. No, mitä tähän kuristettujen vanginvartijoiden omaiset sanovat tähän lomautukseen? No, eihän he siitä paljon pidä tietenkään, mutta... Mitä teidän päässänne oikein liikkuu? No, se onkin hyvä kysymys, mutta tähän minusta sopii aika hyvin pieni vitsi, jos sillä saisi vähän sympatioita, että pää on tyhjä kuin meidän vankila. Ei naurut. Onko yhtään karannutta vankia saatu takaisin? No, ei ne ole tullut, mutta kyllä ne kaikki 68 lupasi tulla takaisin, että kyllä me luotamme vielä siihen tietoon. Oliko tapauksella silminnäkijöitä? Olihan siinä yksi, mutta se oli sen ensimmäisen vangin joku vanha koulukaveri, eihän ne mitään toisistaan kerro. Kaikki lomalta palaamattavat vangit, teitä pyydetään ottamaan yhteys Jormalan vankilaan ja mieluummin henkilökohtaisesti, jos kyse on rahasta, niin HKL on luvannut maksaa matkanne. Hyvä, ja kaikki, jotka tietävät jotain tästä kyseisestä silminäkijöistä, soittakaa faksinumeroomme 555-3723. Tämä oli Kyttäruutu, minä olen minä, Kettu on Kettu ja Jorma heittää nyt voltin. Aha, jos sillä vähän sympatioita saa. Ensi viikolla jatkamme, ensi viikolla siis lisää järkyttäviä tositapahtumia ruudussa ja sen takaa Sakari vain kurkistaa.